Mä otin 8 viikoksi testiin ClassPass-sovelluksen ja nyt mä kerron, mitä ajatuksia se herätti mussa. Mulla on ollut tässä nyt itse asiassa muutaman kuukauden tauko kaikesta treenaamisesta, niin mähän en siis valinnut mitään kaikista helpoimpia tunteja tähän heti alkuun, vaan aloitin tosi uhkarohkeana Tribin Heat-tunnista. Tuolla tunnilla on siis 3 eri aluetta ja kaikki käydään läpi 2 kertaan. Pahin oli ehdottomasti juoksu ja tämän tiesin kyllä etukäteen. Muuten toi tunti sopi mun mielestä tosi hyvin itselle, koska on aina treenannut salilla just painoharjoittelua. Seuraavaksi testasin klubin barre-tuntia. Näitä tunteja on paljon eri tasoisia ja tämä meidän tunti oli semmoinen aloittelijoille sopiva. Mulla on jonkin verran tanssitaustaa ja vaikka baletti ei ollutkaan mun laji, niin nämä liikkeet oli semituttuja silti. Kestyin tosi paljon tähänkin ja nämä tunnit on haastanut tosi eri lailla kuin perussalitreenit, niin aion ehdottomasti ottaa kuukausijäsenyyden tähän appiin. Tulee kivaa vaihtelua salin ohelle. Ja jos kiinnostaa tämmöinen sisältö, niin aion tehdä ainakin vielä mun toisesta viikosta samanlaisen videon. Näitä 2 paikkaa, mitä eihin jo testata, niin voin ehdottomasti suositella pienelläkin kynnyksellä testaamaan.